No niin. Nyt tänään pelataan Minecraftia ja ihan heti alkuun me haluan pyytää anteeksi, ettei näitä videoita ole tullut. Mulla ei vaan ole ollut aikaa tehdä, tai sitten on ollut häiriötekijöitä. Mutta nyt tehdään tää video tässä ja täällä sataa. No mennään hakkaamaan, mutta kiveä et saa tuo katsoa. Eikö vaan olisiko meillä kiveä? Ei tuu riitä. Mennään hakkaa kiveä. Mitä jos ei meillä olisi timaattia? Muistanutkaan. Tehdään tästä nyt kivipikauksen. Vielä on matkaa ja ei muuta kuin alaspäin. Se oli silleen pakko. Me luolia meitä ne on väsännyt. Pimeä kohta tässä. Vähän jumittaa tai kone täällä. Tosiaan vasta heräsin nyt ja ajattelinpä, että nyt on semmonen hiljainen hetki, milloin mä teen videon. Ei vielä, ääni voi olla vähän ja voin olla aika hiljainen. Pitäis löytää rautaa taas. On mulla lapio. Ei ole lapio. Lihalla voidaan hakata sitten tuota soraa. Rautaa. Joo. Pitää hakata tätä. Tunneli nyt vaan tässä eteenpäin. Saa kiveä sen kattoon. Tän yhden pikaksen verran me hakkaan, sen enempää. Tälleen ei tarvi hakata itse noita kiviä tai soraa. Kiviä. Oli pakko. Pakko jossakin. Vähän pätkii kyllä tää Minecraftin pelu. Kultaa. Vähän rumaa tämä päkki nyt, että tää on vähän se alhaisempi resoluutio viimeksi. Tää ladata se korkeampi resoluutio takaisin, tää on hienomman näköinen. Se on valoisampi. Täältä tuntuu hirveen pimeältä tää teksturapäkki. No joo. Saa olla tässä riittävästi kiveä paljon noita. No
ei sitä paljon tullut. Otetaan tuo stäkki täyteen. No, kuulin laavaa. Kuulin myös creeperin. Nyt nyt voi lähteä pois. Tosiaan tehdään se katto ja yritetään, että muistaakseni ei millä sänkyä ole, niin se pitäisi vielä hommata. Oho, äiti mun mieli. Kiva, se on yö. Ai joo. Onkohan se yö kuinkin pitkällä? Mennään takaisin kaivamaan. En jaksa yöllä seikkailla kyllä ulkona. On sen verran laiska. Katsotaan tästä nyt vähän suuremmaksi tätä kohtaa. Vaan huviffuks. 4 korkea juttu tähän. Kyllä menee nyt hyvin. No ja sieltä löytyi rautaa, kylläpä kannatti. Sieltä löytyy ihan kiitettävä määrä. Tuossa käyttöjä jäljellä 3. Miten se ei hajonnut? Ei pitäisi olla enää yhtään käyttöä jäljellä. No, nyt siinä ei oo. Joo. Mennäänpä tuonne ulos nyt kuitenkin. Mietitään laittaa jaksa. En jaksa ikuisesti pelätä sitä yötä. No, katolle spavnaa hämähäkkää. Hui! Okei, aamu tulossa. Juostaan vaan täällä. Ups, Enderman. Tää ei katota kyllä vahingossa, joka tappaa mut heti. Creeperi. Ui! Ei toiminut tuo yritys. Lampaita apua. Mene pois. Kuole. Voi! Jotain vettä. Mistä? Ui! Tuolla. Sillä on huono tähtä. Aivan, nyt on sataa, niin enää palaa edes. Helekuti ihana. Oletko te lehmiä vai lampat? Nähden niin kauan. Mä otan lehmiä. Löydyttömiä. Ja vähän ruokaa saa.
Nää lehmiä kyllä nää uudet äänet pikkusen mielenkiintoiset. Lampaita ei oikein löydy. Ei, lehmiä on kyllä. Ups. Sikoja, lehmiä. Lehmiä vain. Ne on ihan hyödyttömiä. Ei yksinkertaisesti mitään. No oikeesti. Eikö maailmassa nyt yhtään oo niinku villaa? Jos ei ole, niin pitää tehdä hämähäkiseidistä. Joo. Me jaksetaan kauan kyllä tehtyä. Mä juoksen tälle siis takaisin päin. No, siellä on nyt lampaita vihdoin. Loistavaa. 4 lammasta. Keritsimet vaan äkkiä. Ai näilläkin on nykyisin ääni. Saat vähän enemmän tai villaa kun tällä tarvia. No sieltä lehmä. Kiitos. Sitten yritetään löytää kotiin. Ui. Hiekka hajos. Jaa, mie taisin eksyä. Apua! Ei se olekaan pitkä, mutta näytti vähän siltä, että on pudonnut pitkällekin. Täältä vähän sitä. Voi aiheuttaa vähän lagia tähän hommaan, mutta yritetään löytää se koti. No, jaha. En ollut kaukana. Sitten vaan, mulla kaiton puuta on. Tuossa on lihapänkkejäkin, katsotaan niitä. Mihin ne villat nyt tuli? Siinä. Ja siinä on se änky. Sitten tehdään vaan niitä. Tai oikeesta, käs kattomassa. Joo, tarviin vielä niitä. Jos mä tekisinkin pikkusen eri tavalla, niin mä tarvittais niin paljon. No.
Hiirikin lagaa tän pelissä nyt niin älyttömästi. Ei yritä mihinkään. Tehdään ihan kunnolla. No ehkä riittääkin. Ei ihan. Ei. Niin no, me olisin tietenkin voinut tehdä tän kyllä samaa tehdä toiselle puolelle tämän kerroksen. No joo. En näköjään tehnyt. No nyt tää on mun mielestä riittävän korkea. Jaha. Vai sillä lailla. Uusi yritys. Ei. Ai tämä tähän ja... Joo. Se on nyt hyvä. Tehdään vähän släbejä ja... Otetaan tuolta nämä. No nyt on ainakin rappusia, jos johonkin tulee tarve. No siihen ei ollut kyllä tarkoitus sitä laittaa. Kai nuo riittää. No, kyllä. Osaa pelata. Korjaan tuon myöhemmin. No. Näitäkin tuli liikaa. Näitä on kaikkea liikaa. En onnistunut niin jama siitä. Nyt voi tämä purkaa. Näin. Ikkunatkin tähän taloon pitäisi laittaa kyllä, mutta... Tehdään vielä rappuset tonne yläkertaan, että mulla on nyt kiviportaatkin on kivasti. Totahan nyt on muistaakseni niitä kulmaportaatkin jo tullut, katsotaan. No, ei näin. No ei näin. Kyllä, tämä on hieno. Pystyisikö mä jotenkin mahdollisesti käyttämään tuota hyväksi, niin tässä tästä jotenkin rakentais rappuset ylös. Ei sitä taida. Tuonne päähän se pitäisi tehdä, mutta tässä siirretään vähän näitä juttuja. No siellä on kyllä tavaraa. Mitä siirretään? Ei tullut chestit sit mukaan vai? Koplaston. Tää on lumipallo. Tää taas lumipallo. No mitä? No niin.
Oho. Meni kaikki tarpeellisetkin. Otetaan nuokin laittaa ne sulamaan. Soihdut. Vesiämpäri. Noita en tarvii. No joo. On vaikka nuokin vielä tuolla ja... Sänky laitetaan tuohon. Otamme nämä loput tavarat. Niin no joo. Noin. Ehkä laitan sen just toisinpäin kuitenkin. Oi ja. Nyt on. Millä tekoa? Ei. No joo, ei se. Tuolta rakensin tuohon, joo. Niin minä teen. Katsotaan, tuleeko tästä yhtään mitään. Yleensä siitä, kun me yritetään rappusen, niin ei tule. Eiku. No niin. Heti mukaan. Otahan nyt ihan rauhassa. Meillä on tietysti läpeika jossain. Tästä voi tulla aika jännää nyt tästä sähläyksestä. Tää on huono tässä hommassa. Näin, mietin ihan perus. Rappuset keskelle. Oho. Tuosta noin. Katto auki. Ai siellä on yö taas. Enderman! Minun katto sen ihan näin. Siinä mitään, katsotaan onnistuisiko kerralla vai pitääkö tehdä useamman kerran. Koblestone ja minulla tässä vähän. No se on kai ihan hyvä itse asiassa siinä. Mut se oli sitten kai tää osa tässä, että se on moi.